Nyt katso tarkkaan, tunnistatko näistä oman toiveammattisi? Numero 1. Ota askel eteenpäin ja kerro, mitä olet mennyt tekemään. Olen Eeva, projektipäällikkö. Projektipäällikkö on vähän kuin kapellimestari, joka pitää huolen siitä, että jokainen orkesterin jäsen tietää, mitä pitää tehdä ja milloin. Työssäni huolehdin kaikesta, mikä liittyy kohteeseen sopimushetkestä alkaen projektin päätökseen. Tähän kuuluu muun muassa suunnitteluyhteistyötä, aikataulutusta, viestintää ja talousasioita. Työssäni ennakoin, kommunikoin ja nostan asioita esille oikeaan aikaan. Parasta on työn monipuolisuus ja laajuus. Pääsen osallistumaan erityyppisiin hankkeisiin ja näkemään, miten tuotteet kehittyvät konkreettisesti suunnittelupöydältä lopputulokseen asti. Mikään ei ole niin makeeta kuin ajaa sellaisen kohteen ohi, jonka rakennusprojektissa on saanut olla mukana. Moi, mä olen Jari, tehdaspäällikkö Parman Kotkan tehtaalla. Mulla on sellainen konkreettinen periaate, että me ollaan täällä kaikki samassa veneessä. Kun koko henkilöstö puhaltaa yhteen hiileen, syntyy laadukasta elementtituotantoa. Meillä porukka sitoutuu sovittuihin töihin ja osallistuu ongelmien ratkaisemiseen. Parmalla on tehty myös paljon hommia työturvallisuuden parantamiseksi. Meille tullessaan ihmisellä on turvallisuudesta joku oma ajatus, jota sitten täydennetään. Tehtaalla puhutaan ja puututaan välittömästi virheelliseen toimintaan. Ja kaiken tämän tuloksena jokainen voi luottaa omaan ja työkaverin tekemiseen. Mä olen Teemu, suunnittelupäällikkö. Mun kohdalla kaikki alkoi 8 vuotta sitten kesätyöpaikka-ilmoituksesta, jossa haettiin betonielementtien suunnittelijaa. Sillä tiellä ollaan edelleen. Parmalla on jo vuosia panostettu tietomallipohjaiseen omaan suunnitteluun. Siinä kokonaisuuden kannalta olennainen tieto löytyy yhdestä mallista. Meillä suunnittelufilosofiaan kuuluu asiakkaiden toiveiden ja vaatimusten huomioiminen. Tältä pohjalta sitten suunnittelen elementtiratkaisuja, jotka on mahdollisimman toimivia, turvallisia ja taloudellisia. Ehkä just siksi mua motivoi eniten asiakkailta ja tehtailta saatu palaute. Siitä oppii parhaiten. Ja onhan tää työ palkitsevaa, kun näkee omalla suunnittelupöydällä tietomallina olleen talon pystyssä valmiina. Olen Jarmo, Parman toimitusjohtaja. Betonin tuoksu ja se harmaa väri on aina olleet mun juttu. Jo heti rippikoulun jälkeen mun ensimmäinen kesätyöpaikka oli betonialalla. Opiskelujen päätyttyä mun ensimmäinen työpaikka oli täällä betonielementtimyynnissä. Kävin sen jälkeen muutaman vuoden muissa hommissa, mutta betonin vetovoima oli mulle kait vähän vastustamaton ja palasin Parmalle töihin. Palkitsevinta mun työssä on se, kun me päästään yhdessä niihin asetettuihin tavoitteisiin ja joskus jopa ylitetään. Olemme osa kansainvälistä konsoliskonsernia ja pikkukisailu muiden sisaryhtiöiden kanssa antaa hyvää lisäpuhtia jokaiseen työpäivään. Olen apuna ja tukena, mutta teen kaikkeni, etten puutu lillukan varsiin. Haluan olla mahdollisimman helposti lähestyttävä ja pidän oveni aina kaikille auki. Moi, mä olen Satu ja olen asuinrakentamisen myyntipäällikkö. Mulla on suunnittelijatausta ja alun perin tulin Parmalle tarjoussuunnittelijaksi toimitilarakentamisen puolelle. Sitten siirryin myynti-insinööriksi ja nyt työskentelen asuinrakentamisen myynnissä. Myyjän työssä Parmalla kiehtoo se, että saan olla paljon asiakkaiden kanssa tekemisissä. Meidän asiakaskuntamme on asiantuntevaa ja mukavaa. Minulla on myös ollut mahdollisuus olla mukana erilaisissa kansainvälisissä projekteissa. Minun mielestä parhaita kohteita ovat ne, joissa on toteutuksen aikana tehty laajasti yhteistyötä projektin eri osapuolten kanssa. Usein pääsen jo projektin alkumetreillä ehdottamaan toimivaa elementtiratkaisua asiakkaalle. Mulle palkitsevinta on onnistunut kohde ja tyytyväinen asiakas. Olen Henri ja toimin elementtitöissä tiimin nokkamiehenä Nummelassa. Mä oon Jeremia, elementtityöntekijä Parman Nummelan tehtaalla. Mun työhön kuuluu elementtien valmistus, muottien kasaaminen ja raudoitteiden varustelu. Työ on todella monipuolista ja nopea tahtista ja siinä oppii paljon eri työkalujen käyttöä.
Mulle parasta työssä on, kun näkee oman työnsä tuloksen. Kyllä sen oman tekemisen tunnistaa ja siitä pitää olla ylpeä. Samalla pitää myös osata myöntää reilusti omat virheensä ja ottaa oppia niistä. Palkitsevin osa näitä hommia on, kun näkee oman ammattitaidon ja osaamisen siirtymisen nuoremmalle kaverille. Ilman tuota konkaria oikeiden työtapojen oppiminen olisi paljon vaikeampaa. Jos sinäkin olet valmis oppimaan uutta ja ottamaan haasteet vastaan, niin Parmalla on tarjolla runsaasti urakehitysmahdollisuuksia.